Hei, olen Outi Lyytikäinen THL:stä ja tulen kertomaan tässä esityksessä, miten mikrobit tarttuvat ja hoitoon liittyvät infektiot saavat alkunsa. Tämän esityksen kohderyhmä on erityisesti ympärivuorokautista pitkäaikaishoitoa ja hoivaa tarjoavien toimintayksiköiden henkilöstö. Ja tätä esitystä voivat käyttää hygieniahoitajat ja infektioyhdyshenkilöt, kun he kouluttavat tällaisten toimintayksiköiden henkilöstöä. Enää ei puhuta pelkästään sairaalainfektioista. Ikääntyvän väestön myötä erityyppiset vanhuspalveluyksiköt ovat lisääntyneet. Ja tämä on otettu huomioon uudessa tartuntatautilaissa, jossa hoitoon liittyvän infektion käsite ulotetaan terveydenhuollon puolelta myös sosiaalihuollon toimintayksiköihin. On hyvä muistaa, että vakavat hoitoon liittyvät infektiot, jotka saavat alkunsa vanhusten palveluyksikössä, voivat johtaa sairaalahoitoon ja toisaalta sairaalassa tehdyn toimenpiteen jälkeen ilmaantua infektio voi ilmetä vasta vanhusten palveluyksikössä. Hoitoon liittyviä infektioita voivat aiheuttaa bakteerit, virukset, sienet, parasiitit tai mikrobin tuottama toksiini. Tärkeää on huomioida, että pelkkä oireeton mikrobin läsnäolo iholla tai limakalvolla, eli kolonisaatio, jota myös kantajuureksi joskus kutsutaan, ei ole hoitoon liittyvä infektio. Mikrobit voivat tarttua monella eri tavalla. Kosketustartuntana, pisaratartuntana, ilmatartuntana tai tartuntoja voi välittää laite tai aine. Toisaalta mikrobeilla voi olla myös useita tartuntateitä. Ylivoimaisesti tavallisimmin mikrobit leviävät potilaasta tai asiakkaasta toiseen henkilökunnan käsien välityksellä. Tämä voi tapahtua joko suoraan tai epäsuorasti, kun kädet ohimenevästi kontaminoituvat eli tahraantuvat ympäristön mikrobeilla, kun kosketellaan usein kosketeltavia pintoja, esimerkiksi sänkyjen laitoja. Näin tarttuvat muun muassa MRSA, vatsatautia aiheuttava norovirus tai antibioottihoidon komplikaationa esiintyvä Clostridium difficile -infektio. Yskiessä ja aivastaessa voi syntyä suuria pisaroita. Nämä suuret pisarat ei kulkeudu pitkälle, yli metrin päähän, eivätkä jää leijumaan ilmaan. Tämmöisiä suuria pisaroita syntyy virusten aiheuttamissa hengitystieinfektioissa, kuten influenssassa. Mutta toisaalta on hyvä muistaa, että influenssavirus leviää myös suoran ja epäsuoran kosketustartunnan välityksellä. Eli tartunnan voi saada myös ympäristöpinnalta. Ilmatartunta on harvinaisempi. Siinä pisara-aerosoli tai pienet tartuttavat hiukkaset voivat kulkeutua ilmavirtojen mukana kauemmaksi ja pysyä ilmassa pidempään. Pisara-aerosolia välityksellä tarttuu muun muassa tuhkarokko ja vesirokko, ja pienten tartuttavien hiukkasten välityksellä keuhkojen ja kurkunpään tuberkuloosi. Mutta toisaalta tärkeää muistaa, että tartuttava tuberkuloosi hoidetaan aina sairaalassa eristyksessä. Tartuntoja voi välittää myös yhteinen vehikkeli tai vektori. Tämmöiset yleiset, usein käytetyt vierasesineet on suurin riski. Esimerkiksi kuumemittarit ja alusastiat, jos ei niitä asianmukaisesti asukkaiden välillä puhdisteta. Vierasesineet, kuten virtsa ja verisuonikatetrit, voi luoda mikrobeille infektioportteja päästä elimistöön. Lääkkeet voi myös kontaminoitua, mutta tämä tapahtuu useimmiten käytön yhteydessä. Legionella-tartunta voidaan saada vesikoristuksesta tai suihkualtaasta pisaratartuntana.
listeriatartunta taas toimintayksikön ruuasta. No, tässä kaaviokuvassa on pyritty listaamaan seikkoja, jotka vaikuttavat siihen, syntyykö oireinen infektio tartunnan jälkeen. Siihen vaikuttaa mikrobin ominaisuudet, mikä sen taudin aiheuttamiskyky on, miten tehokkaasti mikrobi pystyy lisääntymään, eli mikä annos mikrobia saadaan, mikä on tartuntatie, joita äsken käytiin läpi, onko infektioportteja, miten mikrobi pääsee elimistöön, haavoja, pääseekö mikrobi limakalvoille, mikä on henkilön vastustuskyky. Vastustuskykyä voi alentaa ikä, erilaiset hoitotoimenpiteet ja lääkitykset. Eli infektion syntyy vaikuttaa monet tekijät ja se on monimutkainen tapahtuma. Hyvä muistaa, että mikrobeilla on useita tartuntateitä, samoin myös tartunnan lähteitä voi olla monia. Ja niin ne voi toimia muut asiakkaat, potilaat, henkilökunta, vierailijat tai hoitoympäristö. Vanhukset on alttiita infektioille. Heillä on pitkäaikaissairauksia usein ja vastustuskyky heikentynyt. On erilaisia haavoja ja katetreja, joita kautta luodaan mikrobeille infektioportteja. Eli kaiken kaikkiaan hoito- ja hoivayksiköt on monimutkainen suuren riskin ympäristö, jos ajatellaan hoitoon liittyviä infektioita. Tartunta voidaan saada myös hoitotyöntekijöistä. Ja tällä voi olla joko oireinen infektio tai hoitotyöntekijä voi olla vain oireeton kantaja. Mutta suuri riski on yleensä silloin, kun on oireita esimerkiksi norovirusripulissa tai hengitystieinfektiossa, jos sen aiheuttaa esimerkiksi influenssa. Samoin suuri riski on, jos MRSA-kantajalla on käsissä ihorikkoja. A-ryhmän streptokokki voi levitä tarttua asiakkaisiin, jos anginassa ei ole vielä aloitettu antibioottihoitoa. Ja tuberkuloosi on tartuttava, jos on yskää ja yskösvärjäys on positiivinen, eikä hoitoa ole ehditty aloittaa. Rokotteilla ehkäistävät taudit, tuhkarokko, sikotauti, vesirokko voi myös olla tartuttavia, mutta näitähän pystytään ehkäisemään rokotuksilla. Ja tästä syystä henkilökunnan rokotuksista on hyvä pitää huolta. Ja toinen seikka on hyvä pitää mielessä, että töihin ei tulla sairaana. Eli jos on hengitystieinfektioripulia tai käsissä on ihorikkoja, viimeksi mainitut pitää hoitaa kuntoon. Lopuksi vielä korostasin sitä, että hoitoon liittyvä infektio ei ole sama asia kuin mikrobilääkkeelle vastustuskykyisen bakteerin oireeton kantajuus. Eli jos MRSA löytyy nenästä tai kroonisesta haavasta, jossa ei ole tulehduksen merkkejä. Hoitoon liittyvän infektion synty on kaiken kaikkiaan monimutkainen tapahtumaketju, johon vaikuttaa mikrobi ja sen taudin aiheuttamiskyky, mikä on tartuntatie ja asukas ja potilas, hänen sairautensa, vastustuskykynsä ja sairauden hoito. Ylivoimaisesti tavallisimmin mikrobit leviävät asukkaasta toiseen henkilökunnan käsien välityksellä, jos kädet ovat tahrautuneet ympäristön mikrobeilla. Myös henkilökunta voi työssä saada infektion ja toimia tartunnan lähteenä. Tärkeimmät torjuntatoimet hoitoon liittyvien infektioiden ehkäisyyn ja mikrobien leviämiseen on huolellinen käsihygienia ja tavanomaiset varotoimet, joista omat erilliset esityksensä. Ja lisää hoitoon liittyvien infektioiden torjunnasta löytyy oheisesta kirjasta. Kiitos.